Mihin nää oot menossa? Pohjola-ralliin. Niin kerrotaan nyt pikkusen vähän, että mihin me ollaan menossa. Elikkä Tahkorikun kanssa sovittiin tuossa jo aikaisemmin, tai se oli niin aivan alkukevättä, että vähän käytäis testaa, vaihdettaisiin vähän autoja sillä lailla, että mä käyn testaa sen R4 mini-ralliautoa ja se käy testaa sitten jossain vaiheessa Riftinkin autoa. Ja nyt niin ollaan menossa testaa sitä ralliautoa. Että justiinsa autoa ollaan Lahdessa menossa ja sitten siitä mennään Saukkola EK Loppi oli se paikka, missä testataan. Rinteri vähän yllättäen taas vaihelaatikko tökkii. Se yritettiin huoltaa, sinne vaihdettiin tuonne vaihelaatikkoon, kun tässä on ollut semmonen ongelma, että se on silloin kun on hiljentanut niin se on ruvennut tökkiin tuo vaihelaatikko. Niin sinne nyt vaihdettiin sitten se, mikähän se oli, johdinlevy ja sitten kyppiventtiili. Ei vaikuttanut sielläkään. Nyt on vielä sillä lailla, että kun nostaa kaasu ylös, niin se tönii heti tuntuu niin kuin joku yrittäisi tuolta takaa tökkiä takapuskuriin. Semmonen on. Keli on oikein hyvää ja katsotaan mitä tästä päivästä tulee. Perinne täällähän näyttäisi olevan autoja pitkä rivi. Poikiakin on pitkä rivi, mutta ihan säädösten mukaan vielä mennään täällä. Kaikki musta. Ei, kaikki on musta. Täällä on yllättävän lämmin keli. Aivan niinku täys kesä. Täällä on peli. On se vain melko konee. On jääkaapissa kylyy. Presidentin tumma vaahto. Matti, pistäpä pikku kaffet. Mikä? En mä tiedä yhtään, mulla ei mitään haju. Hei, keitetäänpä kahvia. Hei, mikä rotta tämä on teen? Tuommoinen rotta. Täällä bingo. Mä laitoin kaiuttiin. Sulla on joku suunnitelma, mitä sä et välttämättä kerennyt aivan loppuun asti. Älä nyt täällä ruireijät, täällä oli paikallaan. Kun mä voin kuvitella, kun sä oot tullut Rasiaporan kanssa ja tuikan. Ihan täällä on toinen puoli. Ei, mutta kato mikä tässä on. Tähän tämmönen kananmunan mallinen. Tuo mä prasin ensin tähän näin. Ei joukko jollakin kuviossa puukkosaalla. Eikö vaan? Eikö? Mun mielestä jollakin Rasiaporalla oikeesti ajoisi. Laittaako ne audioimportillakin puukkosaalla noita kaiuttimia? Mä prasin ensimmäisen kerran tähän näin se. Tein hienon reijä ja kaikkea muuta, niin yritin laittaa paikalle. Nyt kun tähän runkopalakki, niin mä voin tekee tuonne yläpuolelle. Niin tässä näkyy tuo kaiuttimeni, niin täältä näkyy koko ajan tuo ilman välistä. No et kumminkaan leikannut tätä runkopalakkia. Ei. Tässä on liian kova homma muuten kyllä. No miten sä selität tuon toisen puolen, kun sä oot sinnekin Perustilanne. Mitä menee? Hyvinhän tässä menee, ei mitään hiki tuli. Sä käyt täällä kerennyt ajaa joku aika. No joo, meillä vedettiin tosta BMWllä BMWllä vedettiin ensin vähän sutia ja annettiin asiakkaiden itse ajaa ja sitten kyydit perään. No ei. Ja tosiaan vähän alkoi spiikkiä selittää kaverille kaikkia muuta, että mitä tuolta niin tullaan tekee ja semmoista. Joo. Mua jännittää siis. Mä en tykkää olla minkään kyyvissä omissa. Mä pääsin ensin itse ajamaan. Se adrenaliinin virtaa siihen. Joo. Sen jälkeen mukavasti. Ei kun se, nyt on, niin kuin ollaan puhuttu, niin tavoitteenahan tässä on nyt se, että tehdään niin sanottu
istuinten vaihto, eli se tulee olemaan nyt mun ja Fajan lisäksi ensimmäinen, kuka pääsee ajaa tuolla minillä oikein tonne pikataipaleelle sit kans, niin mä vähän kerron mitä se tapahtuu ja siinä pidetään tietysti hyvin voimakkaasti maltti, mutta päästään vähän tuntumaan, että minkälainen tuntunen laite se on ja sitten mä meinaan ottaa sulta BMWstä sitten tyypit jossain vaiheessa, kun päästään Kyllä me saadaan nyt kesäaika onneksi. Nyt mä veikkaan, että tosiaan kun tää kisakausi menee, miten se menee, niin mä luulen, että meillä saattaa löytyä semmonen aika, että päästään ajaa. Joo. Koitetaan keksiä joku, niin muutaman kierroksen kun pääsee kokeilemaan, niin se on jo makea juttu. Kyllä. Sulla on auto pelannut kuitenkin nyt tässä. Auto on pelannut, ei siinä ole mitään. BMW oli tuossa peltoradalla, kun ei oikein tule ilmanvastusta, niin vähän meinaa lämpöä nostaa, mutta kyllä ne muutaman kierroksen kun ajaa ja sitten yhden jäähdyttää sitä muutaman ajan. Driftingistä tuttu. Driftingistä tuttuu homma, sä tiedät sen. Niin aina pitää jäähtää. Joo, mutta mun mielestä me voitais nyt tehdä niin päin, että nyt kun tonne ehti noin Ponkesin miehet hypätä tonne BMW-kajakkiin jo, niin kynniltään vaan, niin hyppäät ensin mun kyytiin. Mä ajan tuolla hiljakseen kierroksen tuolla minillä ja mä kerron vaan mitäkin toimii ja mitä siinä tehdään. Ja niin pääset sillä ajamaan touchia ja sitten otetaan BMWllä sitten sladikuvat tuossa loppuun. Kyllä, niin homma pyörii koko ajan. Kuulostaa hyvältä. Eihän siinä muuta, mennään kattoo vyöt sulle kuntoon. Käydään kattoo, että saa ne kuntoon. Mikä hengittää väliin. Mä yritän muistaa.
Mitä vittua, tää on ihan hullua. Pitää tietää pikkusen tuo mutka, nimittäin oikeesti kun sä tulit siihen, niin mä olin aivan varma, että nyt ei se voi pysyä, mutta vähän käyttäytyy hyvin tää alusta ja jarrut ja sitten muutenkin tää herävyys ja vastaavuus. Että ei mikään turha vehe. Tämähän rupee vasta niinku pääsee tavallaan oikeuksiinsa nyt kun ajaa kovempaa, että on niinku tavallaan hankalampi, kun se alusta ei lähde elämään ja ne jarrut niinku meinaa tukkia, niin tavallaan tää niinku pääsee vasta sit kun sä lähdet oikein puskemaan tän, niin tästä tuntuu, että ne niinku raja ei tuu vastaan ikinä, että tää vois vaan mennä kovempaa. Et se on niinku ehkä just näitä R5 ja R4 se, että sit kun se menee lehtoon se auto, niin se menee aina niinku kovasta kyydistä, kun sä et tunne sitä rajaa. Niinkö sillä periaatteessa siellä on niinku mahdollisuuksia ja se toimii niin lujassa vauhissa, että sitten kun se lähtee, niin se oikeesti kans menee. Kyllä. Hei, kiitos. Kiitos. Mä otan hetki happea, niin mä vien Edin kyydissä ja sit sen jälkeen se rupeaa ajaa. Joo, siinä ei oo kiire siinä hommassa. Siistiä, siis siistiä. Aika kuivat hallarit. On, vielä on kuivat haalarit. Mutta siis tosi tekninen homma. Elikkä justi Riku selitti tuossa, niin sieltä tuli tys, tee näin. Ei se niinkö tuo, että jos sanotaan, että rallirossi niinkö, siinä pitää vähän oikeesti tietää ennen kuin sinä pääsee siihen niinkö ja en mä tiedä asia. Mutta mua pelotti oikeesti, oli kato semmonen hyppy, mikä oli näin, niin se veti niin lujaa siihen, että minusta tuntui oikeesti, että se lentää 100 metriä nyt sitten. Mutta yllättävästi se alusta kuitenkin otti se sillä, että siis lensi ja hyppäyttihän se näin, joo ei siinä mitään, mutta niin, tosi smoothisti. Ja sitten tuo oli niinkö, että miten voi olla vetopito niin kova. Tietenkin no se on 4 veto, mutta niin, oli kyllä maki. Ei vitsi. Mä haluan päästä, mulla on semmonen, että mä oon päässyt Rikun kyytiin, niin driftinkin autolla täysiä pikkusen yli rajoitet mennään sitten, kun se on kyysä siinä. Jos sais edes yhtään sitä samanlaista semmoista pelkofiilistä, mitä niin mä sain tuossa kyysä. No, kohta jatketaan. Nyt alkaa olla hetki lähellä. Siis mä en ois voinut edes ajatella, että mä voisin joskus ajaa ralliautolla, niin ihan oikealla ralliautolla. Nyt se mahdollisuus tulee. Kiiltääkö mulla silmä? Hulluukat, se aivan raivolla heti täysin. Ei kyllä mä saata pikkusen jättää vielä reserviä. En mä aivan lähde vielä haastaa tuota Rikua, mutta koitetaan nyt kuitenkin. Kumpaa jännittää enemmän? Ei mua jännitä yhtään. Oonhan mä nähnyt kun toi ajaa. Niin joo. Niin asfaltilla. Katsoitko se Pesämäen video kun mä ajoin ulos? Enpä silloin. Joo, ei mitään siitä, ei kannata. Joo. Ja kokeillaan nyt. Mennään paukut päällä tää kierros. Katsotaan, sä näet miten se muuttuu. Me voidaan ottaa pois jos tuntuu, mutta ei se paljon jotain muuta sitä autoa. Okay. Eli nyt on tärkeää se, että kytkintä sä et sit nosta niinku pam, vaan sä tuot sen ylös ihan näin. Se on vähän niinku luistatus. Sä tuot sen yhdellä loppuun ylös saakka, mutta sä tuot sen näin. Et ei näin, vaan paa. Okay. Eli sä tuot sen sillä lailla ylös sieltä. Joo. Se on vähän semmonen, kun on erilaisia kytkintä. Joo, mutta sä et vaan niinku päästä, vaan sä voit luistattaa. Yes. Meillä on kamera päällä, niin nyt me laitetaan aina sanotaan silloin kun on 15 sekuntia rallipätkälle starttiin, niin silloin mä lyön aina kytkin sisään ja ykkönen pesää. Kytkin, ykkönen. Sitten boostista paukut. Syttyy tonne numero. Sitten launchista lähtöjärjestelmä, paina. Noin, se on päällä. Sitten käsi kässärille, niin sä pidät sillä auton paikallaan. Jalka kaasulle.
kaasupohjaan. Toinen käsi rattiin, kaasupohjaan ja kytki pehmeästi ylös. Kakkonen, mennään kolmonen, nelonen, jarru ja kolmoselle. Odota, puolikaasu. Nyt veto päälle. 2 kättä rattiin. 4, 5, kerran jarru, vedolle. Jarruta pasurilla. Jarru nelonen. Jarru kolmonen. Veto päälle. Mennä vaan. Jarru kakkonen. Veto päälle. Nyt. Pidä päälle, veto päälle. Lisää. Kolmonen, nelonen, vitonen. Jarru ja kaasulle. Mennä vaan. Kaasupohjassa. Jalka valmiina vasurilla. Jos lähtee jakaa, niin vasurilla paina. Nyt vasuria. Vasuri ja kaasulle. Mennään. Jarru, nelonen. Kolmonen. Kaasulle nyt. Puolikaasu. Pidä. Vasuri. Ja nyt kaasulle. Pidä. Jalka valmiina vasurilla. Justaan mennään vaan. Jarru. Ja 2. Ja veto päälle nyt. Pidä. Jarru. Ja käännä yli. Ja pidä. Kolmonen. Jarru kerran. Kolmoset kaasulle. Mennä vaan. Jarru kerran. Pidä. Jarrulle. Ja kaasulle. Ja kaasulla vaan. Mennä vaan. Ja sit kova jarru. Hyvä. Ja sit boostista paukut pois. Noin. Kytkin sisään. Se oli meidän kisaveto. Kyllä. Heti nyt kun muistaa kiitti. Jes, kiitos. Tää oli nätti tästä. Sitten voit ajaa sinne varjoon tän auton nyt. Aivan mahtavaa. Siis niinkö... Mä sanoin, että no ei mulle ainakaan kuumetta tullut niinkö. Niin. Nyt kun eteenpäin menee vapaalle. Ja niin ja R. Painat sitä pakkilukkoa sieltä ja vapaalle. Eikö paina pohjassa? Noin. Kytkin ylös ja jätä käymään. Alle 600 pitää olla EGT. No niin! Keskikorpi. Eka rallikokemus takana ja ei enempää eikä vähempää, vaan vittu viimeisimmällä vehkeellä mitä löytyy. Ei vitsi! Siis aivan uskomatonta. Siis niinkö... Tämä tekniikka, tämä yllättää niinku aivan hulluna. Siis niinkö mä oon sanonut, että tekniikan rakennus on vapaata riftingissä ja kaikkia, niin ei. Siis... Sehän tässä on, että eihän nää niinku voimiltaan mitään raketteja oo, mutta sit kun kaikki on optimoitu sitä tekemistä varten, niin silloin se on niinku aika tehokasta se meneminen. On. Ja siis tämä ajohomma, kuin se riippuu monesta, elikkä tätä ei ajeta vaan tällä. Ei todellakaan, ei. Sitä ajetaan melkein enemmän tuolla jarrulla kuin tällä kaasulla. Niin, se jarrulla pidät sen auton kiinni siinä aika nätisti, niinku, et se on niinku tärkeä homma siinä, että sillä jarrulla pidetään se koko aika siinä uralla, koska niin kuin nähtiin tossa, että se on täysin on ja off, et sit kun sä meet sinne irtosoran puolelle, niin siellä ei ole niinku ketään himassa siinä pidossa. Niin sen takia sulla on tärkeä se, että se on saatava menee sitä puhdasta uraa koko aika, niin se on niinku ainoa tapa edetä siinä. Ei vitsi. Hatun nosto, kova homma jätkä touhua. Joo, tää on ihan kova, mutta kyllä mä nyt haluan odottaa kahta kauemmin pääsin Pemarin puikkoihin laskemaan. Mä oon kerran ajanut yhdellä oikealla ohjattavalla drifting-autolla siellä Etelä-Afrikassa, mutta siitä ei tullut yhtään mitään, niin mä uskon, että kun pääsen vasemmalle puolelle, niin kyllä mä vähän saan sitä. Meillä ei oo kiire siinä hommassa. Niin. Elikkä siis justiin sillä niin kuin nyt. Mä ajattelin, että se olisi, että mä käyn yksin näin, niin mä saan tatsin, tai siis, että mä vaan niin ajan. Niin. Mutta nyt voi sanoa, että mä oon oikeesti ajanut ralliautolla. Joo, kyllä. Joo, toi viimeinen vetohan oli jo ihan rallia, että ei siinä ollut mitään. Ja kun on kiva nähdä, kun sä oot niin paljon näin pelannut, että se perustatsi on, totta kai kaikilla ottaa aina siihen autoon tutustuminen ja se tekniikka, mutta se on niinku helppo olla tässä vieressä, että kun mä näen, että sä teet ne ratilla ne oikeat asiat heti, että sit kun mulla on paljon semmosia asiakkaita, kun ne menee ihan mihin sattuu, niin sit on niinku tosi vaikea lähteä varsinkaan tämmöisen niinku puolen tunnin setille lähteä rakentaa, että kun sulla on se perustatsi hallussa, niin kun sä opit sen, tavallaan sen rallitekniikan ja sit sen auton, niin sä niinku pääset tiettyyn nopeuteen heti. On, joo, ja sitten justiin niinku... Mulla oikeesti siis tää oli niin makia. Loppuun pitää panna pikku buffit sitten, niin seuratkaa Instagramissa Riku Tahko ja
www.rikutahko.com, niin sieltä jos haluaa itsekin rallikouluun, sieltä löytyy semmonen kyselylomake, minkä täyttää ja panee vähän kalenteritoivomuksia, niin palataan asiaan. Niin mulla löytyy BMW takavetosena, sitten tommonen R2 Fordi etuvetonen ja sitten tää huipputuotteena 4-vetonen Mini tietysti, niin sopivalla korvauksella niin pääsee kokeilemaan ralli. Ja tämä on semmonen, että jos on yhtään ralli kautta tämmöiseen näin, niin jos on mahdollisuus, niin suosittelen kyllä kaikille. Ja voit sanoa, että nyt on kerrankin sellainen eläkejuttu, mikä voisi sanoa, että mitä vitsiä, kyllä meikäläinenkin R4 ajaa. Niin just näin. No niin, kiitos. Kiitos, ja nyt ennen kuin mä revin tämän mikin irti, niin miten tuo lähtee pois tuosta hyvänestä? Tää. Noin. Nähdään. Episode 2 tulossa.